voima. Sinä, joka olet kaikkialla ja kaikissa meissä. Me vihkiydymme sinulle ja vain sinulle. Anna meille merkki, kuka sinä olet. Täällä on kuolema. Joku teistä on merkitty. Rouva Kriminov jatkaa yhteyttä vain siinä tapauksessa, että kaikki tahtovat sitä. Minä ainakin haluan nähdä, pääsenkö Eukosta eroon. Mukana? Pankaa vaikka tuo sormus. Keskittykää. Ajatelkaa voimakkaasti lasia. Keskittykää. Keskittykää. Irma! Pyörryttää. Mie menin kotiin. Minä en ymmärrä, mistä me ollaan yötä luonut. Erik. Minä olen ensimmäistä kertaa elämässäni rakastunut. Koeta ymmärtää. Saatanko ylös? Vieläkö champagne heitetty? Se meni ohi. Älä tule ylös. Vanha rouva herää kuitenkin. Sinut oli vaikea löytää, Berit. Vaikeaa ja kallista. Mutta se kannattaa. Asiakkaat ovat kyselleet sinua. Monet. Sinä olet paras tytöistäni. Kaivattu. Haluttu. Mene pois. Sinä saat maksaa tästä kaikesta. Työllä. Ulos täältä. Tai minä huudan. Okei.
kovaa hommaa. Kovaa, mutta rahaa kassa. Palaako? Tu! Jos menee pinna, pitää huilata. Menee maine. Jos ryhtyy sängyssä säikyksi tai alkaa ryypätä. No, pidä vielä tämä viikko vapaata. Minä olen lopettanut. Minä menen naimisiin. Minulla on oikeus omaan elämääni. Onko? Sinä olet paikallasi baarissa lauantaina. Tai muotoilen sievät kasvosi niin, ettei sinua katsele pirukaan. Lopettakaa heti metelenki. Tästä bisneksestä lähdetään vasta sitten, kun ei kelpaa enää kenellekään. Minä olen kutsunut talomiehen. Nähdään. Sinä et minua enää määräile! Usko minua. Usko. Sormuksen voit pitää maksuna seurasta. Nää taitaa kuulua sinulle. Huoneistori. Ei tuoda miehiä. Halo siellä. Kuuletteko? Tietäkää, että minä aion tulla nyt huoneeseen. Tällainen meno pitää loppua. Tule mun huoneessa. Kun kahden keskistä hetkeä kaipaan.
Helvetillinen päivä. Lääkärinä tietänet, etteivät stimulantit korvaa unta. Pitkän päälle ainakaan. Oliko muuta? Hoitajatar? Osanottoni. Äskeisen johdosta. Hukkaan meni turha työ. Minultakin. Sori. Olisit yrittänyt tota äsken elvytyksessä. Kaunis tyttö. Mitä tuhlausta? Sillä ulkonäöllä olisi saanut kenet tahansa. Kenet tahansa? Etkä ihastunut ruumiiseen? Sillä on olemassa ihan oma nimensäkin. Jos kiinnostaa, minulla on yksi tuttu psykiatri, jolle voi kertoa ihan mistä tahansa. Mitäs mieltä hän on epänormaalista mustasukkaisuudesta? Sitä esiintyy naisissa, jotka erehtyvät ukkomiehen sänkyyn. Erehtyvät? Vai perehtyvät? Rauha sielullesi. Minä en pystynyt enempää. Sä näet unta. Oliko se painajainen? Mitä unta sä näit? Mitä kello? Aika lähteä kotiin, vai? Ei niin ketään kotona. Soita Kaaron Virtanen paikalle. Thank you.
Tämä on helvetinmoinen munaus, tohtori Penttilä. Ja lehdistölle oikea herkkupala. Väitän, että nainen oli kuollut. Ehdottomasti ja lopullisesti. Pulssia ei ollut moneen minuuttiin ja EEG näytti viivaa. Ihminen, jonka sydän on ollut pysähtyneenä minuutteja, ei kyllä enää nouse tolpilleen. Eikö näin ole, tohtori Penttilä? Näinhän se meillä on ollut. Ennen. Seuraavan kysymyksen esitän teille, osastonhoitaja Helin. Mitä mahtoi päässänne liikkua, kun päästitte sen naisen pois? Haluaisin todella tietää. Nainen vaatimalla vaati poispääsyä, ja minä ajattelin, että syntyisi harmia sairaalalle, ellen... Teidän ei olisi pitänyt ajatella, vaan toimia niin kuin teidät on koulutettu, jumalauta! Anteeksi. Kun naisen nimi ja osoite on saatu selville, haluan hänet tänne jälkitutkimukseen. Oletan, että hoidatte asian henkilökohtaisesti, tohtori Penttilä. Ilta. Mahdatteko tietää, missä neiti Auer on? Sieltä ei saa vastausta. Kuka te olette? Haluaisin todella tietää, missä Irma Auer on. Tietäkää, että hän haluaa olinpaikansa pysyvän salaisena. Älkää häiritkö, tai soitan tänne talomiehen. Olen tohtori Penttilä. On välttämätöntä saada Auer sairaalaan. Jälkitutkimuksiin. Onko teillä henkilöllisyystodistusta? Minä en luota miehiin. En ole koskaan luottanut. Neiti Auer maksoi vuokransa ja sanoi muuttavansa sukulaistensa luo. Minne? Sitä hän ei sanonut. Edellinen hypnoosikokeiden sarjamme jätti avoimeksi kysymyksen, ovatko sivupersoonat ainoastaan alitajuntamme tuotetta vai todistusta uudelleen syntymisestä. Uuden koesarjamme
kolme, kaksi ja yksi. Olet ajassa joskus ennen kuolemaasi. Mitä siellä on? Kasakat tuli lasitehtaalle. Keisarinen lähetti. Missä sinä olet? Piilossa. Kun ne etsii. Missä sä oot piilossa? Rykärissä. Mä hiivin tänne. Teiltä ne ei uskalla etsiä. Mikä siellä niitä pelottaa? Täällä niitä pidetään, kun täällä on niin viileitä. Ne on kaikki kuolleita. Mitä nyt? Tuominessa on joku. Sinulla ei ole. Herra tutkijan video-ohjelma ei taida oikein sopia heikkohermoisille. Mitä helvettiä sinä täällä hiiviskelet? Hyi, tuhma Jeremias. Ei noin saa vieraita kohtaan käyttäytyä. Normaalisti se ottaa tuntemattomat vastaan hellällä hyrinällä. Niin, ja hinkkaa jalkaa vasten. Noin. Ei sukaan sinussa ole joku outo haju. Onko sulla koiraa? Minä halveksin koiria, niillä ei ole taiteilijaluonnetta. Aha, TV-si kiehuu. Kuule, katse kuvia tai lue kirjaa tai jotakin. Täällä on aivan kauhea järjestys, kun siivoja ei tullut viimeksi. Sellaisia, ne ovat nykyjä. Ne tekevät kuutamon töitä ja rankaisivat roskat matonalle. Minulla on siellä tekeillä kaupunginjohtajan kuva. Se mies on mahdoton malli. Pää vierii koko ajan niin kuin pululla. Mitä siitä semmosesta tulee? Minä hemmottelen itseäni joskus tämmöisellä makealla. Kyllä sinunkin olisi pitänyt ottaa jotain teen kanssa. Otapas pois se kirja siitä. Kiitos. Noi. Sinä olet aivan liian laiha. Vaikka tuommoinen heiveröinen sinä olit pienenäkin. Kuule, istu sohva. Odotapas, kun minulla on täällä albumi. Tässä jossain. Istu sinä siinä. Vaan löytyis. Tuo kai se onkin. Joo. Sen pitäisi sen kuva olla tässä ihan... No tässähän se on. Katso.
Sinä olet alle vuoden vanhana siinä. Tämä kuva on otettu Lahdessa, kun Vilkalla ja minulla oli silloin 50-luvulla siellä omakotitalo. Sinun äitisi toi sinut meille hoitoon. Sinulla oli hirvittävä hinkuyskä. Lääkäri oli aivan varma, että menehdyt. Ja se oli hirvittävää katsella, kun sinä yskit aivan viimeisillä voimillasi. Ja sitten kun itku ja yskiminen yhtäkkiä yöllä loppui, olimme aivan varmoja siitä, että sinä olet kuollut. Ja sitten kun me menimme sinun huoneeseesi, niin siellä sinä makasit pikkusängyssä, silmät kirkkaina ja jokeltelit. Ihmeellistä se oli joka tapauksessa. No, tee on jäähtynyt. Voinko mennä nukkumaan? Nukkumaan? Totta kai sinä voit mennä nukkumaan. Kuule, se auto-onnettomuus oli kamala juttu. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Hyvää yötä. Jeremias! Missä sinä olet? Iltapalalle! Jeremias! Siitä sähkölaskusta, mutta minä en kyllä maksa sitä. Mä oon laskenut aivan väärin. Haloo? Mitä? Mistä? Kyllä. Voitteko te odottaa hetkisen? Irma. Aha, no niin. Kuulehan, sinulle on siellä puhelu? Onko se joku mies? Ei. Ne soittaa sairaalasta. Puhuu tohtori Penttilä keskussairaalasta, huomenta. Teidän tapauksenne kiinnostaa sairaalaamme kovasti ja meidän mielestämme tulisi kohdallanne suorittaa jälkiseurantaa osastolla. Onko teillä mahdollisuus välittömästi saapua sairaalaan? Mitä se oli? Käsitelkää varovasti niitä laseja. Ne maksavat 250 kappale asiakkaalle. Minulla on näissä tavaroissa kiinni parisen miljoonaa, uskokaa tai älkää. Se ei ole vähän se. Oliko tänään enää muuta? No, eihän tässä nyt oikeastaan muuta näin virallisesti. Mutta minulla olisi yksi ajatus. Minä ajattelin tarjota päivällisen seurahuoneella näin ensimmäisen työpäivän kunniaksi. Että mitenköhän olisi? Kiitos, mutta minun on mentävä. No,
Mikäs kiire tässä nyt on? Syödään hyvin, juodaan lasit viiniä, jutellaan. Päivää. Ei teiltä löydy vanhoja kapiokirstuja? Meiltä löytyy kaikkea antiikkia, hyvä rouva. Menen näyttämään arkkuja. Ne ovat varaston rakennuksessa. Olkaa hyvä. Teillä on rouva valinnan varaa. Kiitos. Minä haen mieheni katsomaan. Mikä täällä on hätänä? Rottia on kaikissa varastoissa. Niihin täytyy tottua. Ala vetää. Eikä tarvitse tulla enää huomenna. Tekosiveä perseen pyörittäjä. Narttu! Anteeksi. Mikä on hätänä? Kertokaa, mikä on. Tulkaa.
Näin on varmasti parempi. Pystyttekö jo puhumaan? Kertominen helpottaa. Ei ole mitään kiirettä. Minulla on kyllä aika. Minä pelkään kuolemaa. Sitäkö se oli? Rakas lapsi, me kaikki pelkäämme sisimmässämme. Siitä huolimatta, että Kristus on vapauttanut meidät kuoleman valtakunnasta. Ihmisen usko on heikko. Sitä täytyy vahvistaa rukouksin. Se on meille oikea tie. Niin ymmärtääkseni kyseessä on dissosiatiivinen tajunnan häiriö tai delirium. Hän on ajoittain realiteettien ulkopuolella. Oireena on vahva vainoharha. Mies. Mikä on lääkitys? No me olemme kokeilleet psykofarmakaaleja ja tioridatsiinia molempia yhtä huonolla menestyksellä. Tänne tuotaessa hän oli varsin hysteerisessä tilassa. Ja kun saimme hänet rauhoittumaan, niin hän ei suostunut puhumaan kenenkään kanssa. Toisti vain teidän nimeänne ja sairaalani nimeä. Niin, hän oli potilaani. Tavallaan kyseessä oli itsemurha. Tai siis itsemurhan yritys tietysti. Unilääkkeellä. Vai niin? No sittenhän oireet saattavat olla toksisperäisiä. Eristyshuone. Miksi? Hän itse vaati päästä lukkoja taakse, rauhoittui vasta sitten. Minä olen tohtori Penttilä. Siirrän hypnoosissa teidät aikaan, mistä teillä ei ole mitään mielikuvia. Te näette pelkoa aiheuttaneen tapahtuman uudelleen. Kun se näin on palautettu mieleen, voidaan traumaattinen kokemus neutralisoida tietoisella tasolla. Voimmeko aloittaa? Sulkekaa kevyesti silmä. Kun lasken 10, te vaivutte syvään hypnoosiin. Yhdeksän. Kymmenen. Kun lasken 2, siirryt iltaan, jona yritit itsemurhaa. 1, 2. Olet omassa huoneessasi samana iltana. Mitä sinä teet?
hääpupu on niin kaunis. Erik, tule kärsimään. Kun lasken kahteen, siirryt hetkeen, jolloin sinä kuolit. Yksi. Kaksi. Missä sinä olet? Mitä sinä näet? Minä en halua. Mitä et halua? Mä en. Vastaa, Venttilä. Herättäkää hänet välittömästi. Nyt! Kun lasken 10:stä 1, olet täysin hereillä. 10, 9, tajuntasi alkaa palata. 8, 7. Antakaa adrenaliinia sitä lihakseen. Avaa silmäsi! Sydän on pysähtynyt. Hän on kuollut.